Oppitunti 1. Tapahtumaan sopivat asusteet. Rakastan tätä putiikkia. Valikoima on fantastinen. Ehdottomasti. Mielestäni näyttävä kaulakoru klutslaukussa olisi kiva. Kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä. Katseen vangitsija kaulakoru voi nostaa minkä tahansa asun parempaan kuntoon. Juuri niin. Se lisää ripauksen eleganssia ja persoonallisuutta. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty asu tapahtumaa varten? Kyllä. Aion pukea päälleni yksinkertaisen mustan mekon. Klassinen valinta. Kaulakoru todella erottuu edukseen. Olen samaa mieltä. Klutslaukun pitäisi täydentää koruja kauniisti. Pitäisikö meidän etsiä laukku, jossa on metallisia yksityiskohtia? Kyllä. Se sitoisi koko ilmeen kauniisti yhteen. Olen innoissani voidessani auttaa sinua löytämään täydelliset asusteet. Kiitos. Mielipiteesi merkitsee minulle paljon. Mielestäni asusteiden valinta on aivan yhtä tärkeää kuin itse asukokonaisuus. Ehdottomasti. Se osoittaa huomiota yksityiskohtiin. Katsotaanpa, löydämmekö myös sopivat korvakorut. Hyvä idea. Täydellinen setti näyttää vieläkin upeammalta. Voin jo kuvitella, kuinka upealta tulet näyttämään. Kiitos. Toivottavasti loistan tapahtumassa. Yhdessä luomme sinulle upean lookin. Oppitunti 2. Taloudellisen tuen merkitys urheilussa. Näiden urheilijoiden seuraaminen on inspiroivaa. Niin todellakin. Monet heistä ovat uskomattoman lahjakkaita. Mietin kuitenkin, kuinka monella heistä on taloudellisia vaikeuksia. Hyvä pointti. Ilman taloudellista tukea monet eivät pystyisi kouluttautumaan. Juuri niin. Kansainvälisissä tapahtumissa harjoittelu ja kilpaileminen voivat olla kalliita. Kyllä. Valmennuksen, laitteiden ja matkustuksen kustannukset kasvavat nopeasti. On valitettavaa, että taloudelliset esteet voivat rajoittaa mahdollisuuksia. Ehdottomasti. Urheilijat ilman tukea saattavat jäädä unelmistaan paitsi. Avustukset ja sponsorit voivat tehdä ison eron. He todellakin pystyvät. Tällainen tuki antaa urheilijoille mahdollisuuden keskittyä harjoitteluunsa. Entä yhteisöohjelmat? Luuletko, että ne auttavat? Kyllä. Paikalliset ohjelmat voivat tarjota resursseja ja mentorointia. Rakastan sitä, miten yhteisöt voivat tukea nuoria kykyjä. Se luo urheilijoille yhteenkuuluvuuden tunnetta ja motivaatiota. Pitäisikö mielestäsi lisätä tietoisuutta tästä asiasta? Ehdottomasti. Näiden haasteiden korostaminen voi kannustaa tukemaan. Yhdessä voimme ajaa parempaa urheilun rahoitusta. Kyllä. Jokainen urheilija ansaitsee mahdollisuuden loistaa kansainvälisellä näyttämöllä. Tässä mennään tukemaan tulevia mestareitamme. Oppitunti 3. Terveelliset ruokailuvalinnat. Olen yrittänyt vähentää prosessoitujen ruokien syöntiä ja lisätä ruokavaliooni enemmän hedelmiä ja vihanneksia. Se on fiksu veto. Huomaatko mitään muutoksia?
Kyllä. Tunnen oloni energisemmäksi koko päivän. Se on fantastista. Ravinnolla on niin tärkeä rooli siinä, miltä meistä tuntuu. Ehdottomasti. Huomaan myös nukkuvani paremmin. Se on upea hyöty. Mistä hedelmistä ja vihanneksista pidät? Rakastan marjoja ja lehtivihanneksia. Ne ovat niin monikäyttöisiä. Olen samaa mieltä. Marjat ovat herkullisia smoothieissa ja kaurapuurossa. Kyllä, ja lehtivihreitä voi lisätä salaatteihin tai smoothieihin. Oletko kokeillut kokeilla eri reseptejä? Olen. Tein eilen illalla wokkiruoan erilaisista kasviksista. Kuulostaa herkulliselta. Wokruat ovat loistava tapa käyttää kasvikset. Niin ne ovat. Lisäsin myös tofua proteiiniksi. Kuulostaa tasapainoiselta aterialta. Aiotko jatkaa tätä trendiä? Ehdottomasti. Haluan tutustua useampiin kasvipohjaisiin vaihtoehtoihin. Se on hieno tavoite. Uusien ruokien löytäminen voi olla hauskaa. Olen innoissani nähdessäni, miten kehoni reagoi näihin muutoksiin. Uskon, että olosi paranee ajan myötä entisestään. Terveytemme ja fiksujen ruokavalintojen puolesta. Oppitunti 4. Illan päättäminen. Minulla on ollut niin ihanaa aikaa tänä iltana. Minä myös. Oli ihanaa jutella kaikkien kanssa. Tunnen oloni niin rentoutuneeksi tässä kodikkaassa huoneessa. Kyllä. Tunnelma on täydellinen kokoontumiseen. Tykkään taustalla soivasta pehmeästä musiikista. Se lisää mukavan lisän kokonaistunnelmaan. Toivottavasti sinullakin on ihana ilta. Kiitos. Aion lukea vähän ennen nukkumaanmenoa. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä kirjaa luet parhaillaan? Luen parhaillaan dekkaria. Se on aika jännittävä. Nautin hyvistä mysteereistä. Ne pitävät sinut arvailemassa. Kyllä. En malta odottaa, miten se kehittyy. No, minun pitäisi nyt lähteä kotiin. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Turvallista paluumatkaa. Kiitos. Toivottavasti nautit viihtyisästä illastasi. Teen niin. Suunnitellaan tapaamista pian uudelleen. Ehdottomasti. Odotan innolla seuraavaa tapaamistamme. Oppitunti 5. Iäkkäiden yhteisön tukeminen. Olen miettinyt, miten usein ikääntyneet ja eläkeläiset kohtaavat taloudellisia haasteita. Kyllä, se on totta. Monilla vanhemmilla ihmisillä ei ole juurikaan mahdollisuuksia ansaita paljon uutta rahaa. Ajatus taloudellisesta epävarmuudesta voi olla heille stressaavaa. Ehdottomasti. On tärkeää tarjota tukea ja resursseja. Mitä mielestäsi voimme tehdä auttaaksemme? Voisimme järjestää budjetointiin ja taloussuunnitteluun liittyviä työpajoja. Se on loistava idea. Koulutus voi antaa heille valmiudet hallita talouttaan paremmin.
Voisimme myös kutsua paikallisia asiantuntijoita jakamaan neuvoja. Kyllä. Ammattimaiset näkemykset olisivat korvaamattomia. Lisäksi voisimme luoda heille sosiaalisen ryhmän, jossa he voisivat olla yhteydessä toisiimme. Se auttaisi vähentämään yksinäisyyttä ja edistäisi ystävyyssuhteita. Kyllä. Sosiaalinen vuorovaikutus voi parantaa heidän hyvinvointiaan huomattavasti. Oletko harkinnut myös fyysistä terveyttä edistäviä aktiviteetteja? Ehdottomasti. Liikuntatunnit voivat pitää heidät aktiivisina ja kiinnostuneina. On hienoa, miten voimme tukea heidän kokonaisvaltaista elämänlaatuaan. Kyllä. Jokainen pienikin vaivannäkö on tärkeä muutoksen aikaansaamiseksi. Odotan innolla, miten työpajamme otetaan vastaan. Minä myös. Yhdessä voimme luoda positiivisen vaikutuksen yhteisöömme. Tässä auttaaksemme ikäihmisiä tuntemaan olonsa arvostetuksi ja tuetuksi. Oppitunti 6. Päiväsuunnitelmat. Uskon, että päivän aloittaminen kahvilla tekee ehdottomasti eron. Olen samaa mieltä. Se antaa minulle tarvitsemaani energiaa päivän haasteisiin. Joten, mikä on suunnitelmasi tänään? Minulla on pari asiaa hoidettavana ja sitten vähän luettavaa. Kuulostaa hyödylliseltä. Mitä sinä luet? Olen syventymässä uuteen historialliseen romaaniin. Rakastan historiallista fiktiota. Se tuntuu kuin matkustaisi ajassa taaksepäin. Kyllä. Se vie sinut eri aikakausiin ja paikkoihin. Onko sinulla jotain erityisiä tehtäviä, jotka sinun täytyy hoitaa? Minun täytyy käydä ostamassa ruokaostokset ja postitoimistossa. Kuulostaa ihan mahdolliselta. Voisin lähteä mukaan kauppareissulle. Se olisi mahtavaa. Seurassa on aina hauskempaa. Lisäksi voin auttaa laukkujen kantamisessa. Arvostan sitä. Minulla on tapana ostaa enemmän kuin suunnittelen. Siinäpä on ruokakaupassa käymisen ilo. Koskaan ei tiedä, mitä löytää. Juuri niin. Joskus löydän uusia ainesosia kokeiltavaksi. Odotan innolla, mitä tänään keksimmekään. Minä myös. Juokaamme kahvimme loppuun ja aloitetaan. Kohti tuottavaa ja nautinnollista päivänjatkoa. Oppitunti 7. Lemmikkien koulutusvinkkejä. Lemmikkien kouluttamisessa on tärkeää minimoida häiriötekijä. Se on totta. Se auttaa heitä keskittymään käsillä olevaan tehtävään. Mutta entä jos lemmikkini on itsepäinen eikä tottele? Itsepäiset lemmikit voivat olla haastavia. Kärsivällisyys on avainasemassa. Olen samaa mieltä. Joskus turhaudun, kun he jättävät käskyt huomiotta. Näin käy monille lemmikin omistajille. Johdonmukaisuus voi todella auttaa. Kyllä. Jos toistan komentoja samaan aikaan joka päivä, se saattaa toimia paremmin. Juuri niin. Rutiinit voivat helpottaa heidän oppimistaan. Entä palkinnot? Ovatko ne mielestäsi tehokkaita? Ehdottomasti. Positiivinen vahvistaminen on loistava motivaattori. Käytän herkkuja, mutta mietin,
Toimisivatko lelut myös? Lelut voivat ehdottomasti olla hyvä palkinto, etenkin leikkisille lemmikeille. Aion käyttää sekä herkkuja että leluja koulutustilaisuuksissa. Tuo on fiksu lähestymistapa. Asioiden sekoittaminen pitää sen mielenkiintoisena. Kuinka kauan kunkin harjoituskerran tulisi kestää? Lyhyet, noin 10–15 minuutin mittaiset sessiot ovat usein parhaita. Kuulostaa ihan hallittavalta. Haluan pitää lemmikkini kouluttamisen hauskana. Kyllä. Onnellinen lemmikki oppii todennäköisemmin nopeammin. Arvostan vinkkejäsi. Alan toteuttaa niitä huomenna. Oppitunti 8. Paikallisten helmien löytäminen. Onko olemassa myös piilotettuja helmiä, joissa minun kannattaisi käydä? Ehdottomasti. Sinun pitäisi käydä Trasteveren kaupunginosassa. Olen kuullut siitä ihania asioita. Mikä tekee siitä erityisen? Se on tunnettu viehättävistä kaduistaan ja kauniista arkkitehtuuristaan. Kuulostaa ihastuttavalta. Rakastan ainutlaatuisten naapurustojen tutkimista. Siellä olevat ravintolat tarjoilevat parasta italialaista ruokaa. Nyt teit minut nälkäiseksi. Onko sinulla erityisiä suosituksia? Sinun täytyy kokeilla Trattoria d'Enzon pastaa. Lisään sen listalleni. Mitä muuta minun pitäisi nähdä Trasteveressä? Santa Maria in Trasteveren kirkko on upea. Arvostan historiallisia nähtävyyksiä. Tulen ehdottomasti käymään. Lisäksi alueella on ihania piazzoja rentoutumiseen ja ihmisten tarkkailuun. Kuulostaa täydelliseltä paikalta rentoutua. Kyllä. Ota kameran mukaan, näkymät ovat henkeä salpaavat. Teen niin. En malta odottaa, että pääsen ikuistamaan kaupungin kauneuden. Suunnitellaan yhdessä päivä Trasteveren tutkimiseen. Se olisi mahtavaa. Kohti piilotettujen aarteiden löytämistä. Oppitunti 9. Henkilökohtaisten tavoitteiden asettaminen. Se on melkoinen sitoumus, jonka teet uuden projektisi kanssa. Kyllä, se vaatii paljon omistautumista. Entä sinä? Otan myös vastaan uuden haasteen. Mitä toivot saavuttavasi urasi aikana? Toivon voivani kehittää taitojani ja vaikuttaa myönteisesti. Se on ihailtavaa. Mihin erityisiin taitoihin keskityt? Haluan parantaa johtamistaitojani ja kommunikointitaitojani. Nuo ovat välttämättömiä ominaisuuksia. Miten aiot kehittää niitä? Aion etsiä työpajoja ja vapaaehtoistyömahdollisuuksia. Tuo on loistava lähestymistapa. Kokemuksen kautta oppiminen on korvaamatonta. Kyllä. Lisäksi se antaa minulle mahdollisuuden tavata uusia ihmisiä ja verkostoitua. Verkostoituminen voi avata monia ovia. Keskityn teknisten taitojeni parantamiseen. Kuulostaa jännittävältä. Mistä teknologian osa-alueesta olet kiinnostunut? Sukellan data-analyysiin. Se on kasvava ala. Ehdottomasti. Datasta on tulossa yhä tärkeämpää monilla toimialoilla.
Toivon voivani käyttää osaamistani auttaakseni organisaatioita tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. Se on kannattava tavoite. Uskon, että onnistut. Kiitos. Tuetaan toisiamme tavoitteidemme saavuttamisessa. Oppitunti 10. Rantapäivän suunnittelu. No, onko sulla ideoita minne mennä viikonloppuna? Olen kuullut paljon hyvää rannasta. Kuulostaa ihanalta. Mitä rantaa olet ajatellut? Harkitsin tuota rantakadun varrella olevaa. Siellä on niin paljon tarjottavaa. Se on suosittu paikka. Mitä aktiviteetteja siellä voi tehdä? Voisimme uida, ottaa aurinkoa tai vaikka pelata rantalentopalloa. Rakastan rantalentopalloa. Se on aina hauska tapa nauttia auringosta. Kyllä. Lisäksi rantakadun varrella on upeita ruokakojuja. Kuulostaa houkuttelevalta. Voisin mennä syömään tuoreita mereneläviä. Ehdottomasti. Kalatako rannalla kuulostaa täydelliseltä. Pitäisikö mielestäsi ottaa mukaan jotain erityistä? Ehkä kylmälaukku juomineen ja välipaloineen olisi mukava. Hieno idea. Nesteytys on tärkeää auringossa. Pitäisikö meidän ottaa mukaan myös rantatuoleja ja varjoja? Kyllä. Olisi mukavaa rentoutua varjossa. Olen innoissani tästä rantapäivästä. Minä myös. Se on täydellinen pakopaikka kaupungista. Viimeistellään suunnitelmat ja kerätään kaikki tarvittava. Kohti hauskaa rantapäivää. Oppitunti 11. Ruokaostosten perusteet. Olen iloinen, että pystyimme suunnittelemaan ruokailut yhdessä. Ehdottomasti. Arvostan apuasi. Nyt tunnen olevani valmistautuneempi ruokakauppareissuuni. Hienoa kuulla. Mitä listallasi on? Minulla on tuoreita tuotteita, viljaa ja jonkin verran proteiinia. Täydellistä. Ne ovat tasapainoisen aterian peruspilareita. Pitäisikö minun sisällyttää myös jotain välipaloja? Kyllä. Terveelliset välipalat voivat pitää sinut energisenä. Lisään listaani pähkinät ja jogurtin. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Ne ovat ravitsevia ja maukkaita. Entä mausteet? Tarvitsenko mielestäsi niitä? Ehdottomasti. Mausteet voivat nostaa ruoan makua huomattavasti. Otan yrttejä ja mausteita. Ne tuovat niin paljon makua. Juuri niin. Ruoanlaitosta tulee hauskaa oikeilla mausteilla. Miten pysyt järjestyksessä ostoksilla ollessasi? Pidän aina kiinni listastani ja ryhmittelen asiat osioihin. Se on fiksua. Se säästää aikaa ja vähentää heräteostoksia. Kyllä. Lisäksi se auttaa minua välttämään tärkeiden asioiden unohtamisen. Noudatan tuota strategiaa matkallani. Hienoa. Pärjäät upeasti. Nauti ostoksistasi. Kiitos. Kerron sitten, miten menee.
Oppitunti 12. Kilpailua edeltävät hermot. Päivä ennen kilpailua voi olla melko hermoja raastavaa, eikö totta? Ehdottomasti. Monet juoksijat tuntevat sekä jännitystä että ahdistusta. Mietin, miltä joistakin näistä osallistujista tuntuu juuri nyt. Tämä saattaa olla heidän ensimmäinen kilpailunsa, mikä voi lisätä hermoja. Kyllä. Hyvän suorituksen paine voi olla kova. Ehkä he eivät ole hyvässä vireessä kilpailua edeltävän hermostunaisuuden vuoksi. Se on mahdollista. Se voi vaikuttaa heidän suorituskykyynsä. Toivottavasti he muistavat nauttia kokemuksesta, lopputuloksesta riippumatta. Aivan. Jokainen kilpailu on oppimiskokemus. Lisäksi täällä on niin kannustava tunnelma. Kyllä. Kaikki kannustavat toisiansa, mikä on motivoivaa. Rakastan näiden tapahtumien yhteisöllisyyttä. On inspiroivaa nähdä ihmisten rikkovan rajojaan. Juuri niin. Loppuajasta riippumatta he ovat jo voittajia. Tuo on hieno tapa ajatella asiaa. Oletko koskaan tuntenut oloasi näin hermostuneeksi ennen kilpailua? Olen. Mutta muistutan itseäni aina keskittymään matkaan. Se on viisasta. Prosessista nauttiminen voi tehdä suuren eron. Kannustetaan kaikkia heidän aloittaessaan. Ehdottomasti. Onnistuneen kisapäivän toivotteleminen kaikille osallistujille. Oppitunti 13. Hauskanpitoa sateisina päivinä. Hei! Oletko koskaan tuntenut oloasi tylsäksi sateisena päivänä? Ehdottomasti. On vaikea löytää tekemistä, kun sää on synkkä. Tiedän, mitä tarkoitat. Päivä voi tuntua vain pitkittyneeltä. Kyllä. Minulla on usein vaikeuksia pysyä motivoituneena sisällä. Mitä yleensä teet ajan kuluksi? Katson joskus elokuvia tai sarjoja putkeen. Tuo on klassinen valinta. Onko sinulla suosituksia hyvästä elokuvasta? Katsoin hiljattain komedian, joka nauratti minua koko ajan. Rakastan kunnon naurua. Mikä olikaan otsikko? Sen nimi oli Grand Budapest Hotel. Oletko nähnyt sitä? Kyllä. Se on hulvaton ja kauniisti tehty. Niin todellakin. Entä sinä? Miten selviät tylsistymisestä? Tykkään lukea kirjoja, erityisesti dekkareita. Kuulostaa kiehtovalta. Onko sinulla suosikkidekkareita? Tykkään ehdottomasti elokuvasta Lohikäärmetatuointi. Olen kuullut siitä paljon hyvää. Minun pitäisi lisätä se lukulistalleni. Ehdottomasti kannattaa. Se on mukaansa tempaava. Toinen idea sateisille päiville on kokeilla jotain uutta ruoanlaittoa. Tuo on loistava ehdotus. Ruoanlaitto voi olla hauska seikkailu. Kyllä. Lisäksi pääset nauttimaan herkullisen aterian jälkeenpäin. Nyt kannattaa ottaa kaikki irti sateisista päivistä hauskojen aktiviteettien parissa. Oppitunti 14. Fosburin floppi.
Tiesitkö, että Fosbury-Flop-tekniikka esiteltiin vuonna 1968? Kyllä. Se oli mullistava korkeushypyn maailmassa. Aivan oikein. Dick Fosbury käytti uutta tekniikkaa, joka muutti lajin. Minusta on kiehtovaa, miten yhden ihmisen innovaatio voi vaikuttaa koko alaan. Ehdottomasti. Ennen Fosburya urheilijat käyttivät perinteisiä tekniikoita. On hämmästyttävää nähdä, kuinka nopeasti laji kehittyi hänen menestyksensä jälkeen. Mietin, mikä inspiroi häntä kokeilemaan jotain niin erilaista. Hänellä on täytynyt olla paljon itseluottamusta lähestymistapaansa. Ehdottomasti. Vaati rohkeutta toimia vastoin normia. Luuletko, että muut urheilijat olivat aluksi skeptisiä? Voin kuvitella, että ne olivat. Muutosta voi olla vaikea hyväksyä. Mutta nähtyään tulokset he luultavasti harkitsivat asiaa uudelleen. Kyllä. Fosbury-Flopista tuli hetkessä vakiintunut tekniikka. Rakastan sitä, miten innovaatiot voivat johtaa läpimurtoihin urheilussa. Se osoittaa luovuuden ja laatikon ulkopuolisen ajattelun tärkeyden. Juuri niin. Jokaisen suuren urheilijan on omaksuttava muutos jossain vaiheessa. Nyt juhlitaan niitä, jotka uskaltavat olla erilaisia. Oppitunti 15. Terveellinen syöminen. Noudatatko jotain tiettyä ruokavaliosuunnitelmaa? Ei, keskityn vain tasapainoiseen ruokavalioon. Kuulostaa järkevältä. Tasapaino on avain hyvään ravitsemukseen. Juuri niin. Yritän sisällyttää aterioihini monipuolisesti erilaisia ruokia. Mitä pidät tärkeänä tasapainoisessa ruokavaliossa? Uskon hedelmien, vihannesten, proteiinin ja täysjyväviljan sisällyttämiseen ruokavalioon. Se on vankka perusta. Valmistatko ruokaa etukäteen? Kyllä. Se auttaa minua pysymään aikataulussa viikon aikana. Mitä yleensä valmistellaan etukäteen? Tykkään kypsentää viljaa ja paahtaa vihanneksia helppoina aterioina. Kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla suosikkireseptejä? Rakastan tehdä quinoa-salaatteja, joissa on paljon värikkäitä kasviksia. Kuulostaa virkistävältä. Minun pitäisi kokeilla tuota joskus. Ehdottomasti kannattaa. Se on yksinkertaista ja erittäin ravitsevaa. Nautitko koskaan herkuista? Totta kai. Uskon kohtuullisuuteen. Tuo on erinomainen lähestymistapa. Se pitää kaiken nautinnollisena. Juuri niin. Elämä on liian lyhyt, jotta jälkiruokaa voisi jättää kokonaan väliin. Olen täysin samaa mieltä. Mikä on suosikkiherkkusi? Rakastan tummaa suklaata. Se on täyteläistä ja täyttävää. Tumma suklaa on loistava valinta. Sillä on myös terveyshyötyjä. Kyllä. Nautitaan terveellisestä ruuasta ja herkuista. Kippis sille. Jatketaanpa näiden terveellisten vaihtoehtojen tutkimista. Oppitunti 16. Valmistautuminen talveen. Alkaa tulla kylmä. Tuuli on tänään voimakas.
Kyllä, tunnen talven tulevan. Aika kerros pukeutua. Minun pitäisi varmaan tarkistaa talvivaatteeni. Onko sinulla omasi valmiina? Kyllä. Valmistaudun aina hyvissä ajoin, jotta en tule yllätetyksi. Tuo on fiksu strategia. Mikä on sinun ehdoton talviasusteesi? Ehdottomasti lämmin ja tyylikäs huivi. Sillä on iso merkitys. Minäkin rakastan huiveja. Ne lisäävät sekä lämpöä että tyyliä. Entä sinä? Mikä on sinun talven perusvaatteesi? En voi elää ilman eristettyjä käsineitäni. Kylmät kädet ovat pahimpia. Olen täysin samaa mieltä. Oletko koskaan kokeillut lämmitettäviä käsineitä? En ole, mutta olen utelias. Toimivatko ne todella? Kyllä. Ne ovat loistavia pitämään kätesi lämpiminä. Kuulostaa kannattavalta investoinnilta. Harkitsen sitä. Sinun pitäisi. Talviseikkailut tulevat olemaan paljon nautinnollisempia. Seikkailuista puheen ollen, onko sinulla talvisuunnitelmia? Haluan mennä luistelemaan ja ehkä vierailla joulumarkkinoilla. Kuulostaa hauskoilta aktiviteeteilta. Haluaisin liittyä mukaan. Ehdottomasti. Otetaan yhdessä kaikki irti talvesta. Tässä on lämpimiä vaatteita ja jännittäviä talviseikkailuja. Oppitunti 17. Kilpa-ajon jännitys. Katsokaa urheilijoita radalla. He ovat valmiita kilpailemaan toisiaan vastaan. Kyllä. Rakastan täällä olevaa energiaa. Se on niin motivoivaa. On jännittävää nähdä, kuka juoksee nopeimmin. Ehdottomasti. Jokaisella juoksijalla on oma ainutlaatuinen tekniikkansa. Mietin, mitä heidän mielessään liikkuu ennen kilpailun alkua. Kuvittelen heidän olevan keskittyneitä ja visualisoivan suoritustaan. Se on todennäköistä. Henkinen valmistautuminen on aivan yhtä tärkeää kuin fyysinen harjoittelu. Onko sinulla suosikkiurheilijaa, jota ihailet? Ihailen todella Usain Boltia. Hänen nopeutensa on uskomaton. Hän on todellakin merkittävä. Hänen ennätyksiään on vaikea rikkoa. Entä sinä? Kuka inspiroi sinua urheilussa? Ihailen Florence Griffith-Joneria. Hänen tyylinsä ja nopeutensa olivat vertaansa vailla. Hän oli todellinen pioneeri. On hienoa nähdä naisten menestyvän urheilussa. Kyllä. Naisurheilijat jatkavat rajojen rikkomista ja muiden inspiroimista. Toivottavasti näemme jännittäviä loppukirja tämän päivän kisoissa. Minä myös. Kilpailun jännitys on riemastuttavaa. Kannustetaan heitä heidän kerätessään pisteensä. Oppitunti 18. Urapohdintoja. Kuinka kauan olit siinä roolissa ennen kuin siirryit eteenpäin? Vietin tuossa tehtävässä yhteensä noin 5 vuotta. Se on merkittävä määrä aikaa. Mistä pidit eniten? Rakastin sen tarjoamia haasteita. Jokainen päivä oli erilainen.
Kuulostaa jännittävältä. Opitko sinä aikana mitään erityisiä taitoja? Kyllä. Kehitin vahvoja johtamis- ja ongelmanratkaisutaitoja. Ne ovat korvaamattomia. Kohtasitko suuria haasteita? Totta kai. Tiimin johtaminen voi olla ajoittain melko vaativaa. Voin kuvitella. Mitä strategioita käytit noiden haasteiden voittamiseksi? Keskityin selkeään viestintään ja myönteisen ilmapiirin luomiseen. Kuulostaa tehokkaalta. Hyvä tiimidynamiikka on välttämätöntä. Niin todellakin. Uskon, että se johti suurempaan yhteistyöhön ja menestykseen. Mikä sai sinut jatkamaan eteenpäin 5 vuoden jälkeen? Halusin tutkia uusia mahdollisuuksia ja kehittyä edelleen. Se on rohkea päätös. Muutos voi olla pelottava, mutta palkitseva. Kyllä. Olen innoissani edessä olevista uusista haasteista. Odotan innolla, minne urasi sinut seuraavaksi vie. Kiitos. Arvostan tukeasi. Kohti uusia seikkailuja. Kippis sille. Kannustetaan toisiamme matkoillamme.